Hei kaikki! Nyt tulee tämmönen tosi lyhyt video siitä niinkun Tubecon info, koska kyllä monet on kysynyt, että tulenko Tubeconiin, niin vastaus on, että yes, kyllä tulen. Ja tulen siis, se on siis ensi viikon lauantaina. Tubecon on 12-13 päivä elokuuta 2017, eli ensi viikon loppuna. Ja mä olen siellä molemmilla päivinä, että mua voi bongalla siellä sitten ympäriinsä. Mä laitan sitten snappiin kaikkea, että missä mä meen ja sillä, että tuutte moikkaa. Ja mulla on myös oma meet and greet, mulla on meet and greet. Mä en muista kenen kanssa. Mut joidenkin linkkaan laitan heidät tohon alas. Ja mulla on siis meet and greet siellä lauantaina 12. päivä. Eli se on ekana päivänä kello 1 Tubecon teltassa. Et mä en sit tiedä, että missä se on, koska en ole niinkö nähnyt tätä telttaa, mut niinkään olettaisin, että siellä on jotkut ohjeet sitten, että mihin mennään. Ja mä laitan tähän alas myös, että nää infot, ja jos haluatte vielä niinkö varmistaa sen, niin voitte googlaa Tubecon The Centauri T, eli siis tämä minun käyttäjänimeni täällä. Ja sitten sunnuntaina mä olen minun ystävieni Teemun, Valterin ja Liinan kanssa. Ainakin niinkön he ovat tulossa ja minä. En tiedä, voi tulla muitakin. Niin ollaan paneelissa, kun sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöt Tubessa. Ja tää on siis sunnuntaina 13. päivä kello 14.15-15, eli vartti yli 2-3. Ja Tubecon Center lavalla järsetään. Et en sit tiedä, missä tämäkään on, mutta se varmaan sitten selviää siellä että missä se on sitten. Ja laitan tosiaan sitten snappin, että muistakaa seurata minua snapissa, koska laitan sinne kaiken, että niin kuin missä olen ja missä olen milloinkin, niin missä on mikäkin. Ja ei tässä varmaan ollut muuta. Mut joo, tulkaa kaikki sinne. Tulkaa moikka, olisi kiva nähdä kaikkia, koska en tiedä, on kiva nähdä. Mä olen nyt innoissa, niin mulla on täällä muutama päivä töitä vielä. Ja sitten tulen tosiaan Suomeen taas hetkeksi. Ja laittakaa alas kommentteja, että olette tulossa. Ja jos ette ole vielä ostanut lippuja, niin ostakaa liput nyt, koska haluatte kaikki tuutte sinne. Ei tässä sitten kai ollut muuta. Nähdään pian Tubeconissa. Ja siihen asti pitäkää hauska päivä. Ja me nähdään sitten seuraavan kerran, kun olen joko siellä, tai sitten kun tulet tänne takaisin Paradisin maailmaan. Mut joo, heippa!